Ja tervetuloa uuteen Terraria-videoon. Me just kuvasin. Okei, moi. Moi. Tää ei ollut suunniteltu, Siis mien oikeesti suunnitellu tätä mitenkään, mien kuolen. Perikö myös heidät muuten. Siis tän ehkä... Ei, minun pitää oikeesti päästä pois täältä, minun pitää päästä pois. Tässä ulos. Minä kuolen. Joo. Toi oli paras aloitus ikinä. Joo, siis, niin. Jos kuvasin tossa video, tai siis tätä Terraria. Halloweeni, kurpitseja. Niin. Mitenkö se video oli pituudeltaan 26 minuuttia tai jotain? Tai siis mä olin vaan 26 minuuttia, että mä olin ihan vielä niin kuin lopettanut sitä. Ja sitten mie huomasin, että... Kun mä käyn silleen tsekkaamassa, paljon se mä oon kuvannut, niin se koko 26 minuuttia on mustaa. Kyllä. Se oli mustaa, mutta siinä oli ääni. Mutta se oli mustaa. Niin mä olin vaan silleen, että oikeasti poista. Ja sit mie katsoin Opsin ja joo. Siinä ei ollut Terraria valittuna. Joo, elikkä, mitäs mä tein sen 26 minuutin aikana? Niin, oho. Mä kävin tuolla. Täällä tutkimassa tätä. Ja se on aika iso muuten. Siis oikeesti toi levii ihan valtavalle alueelle. Ja minä edes läheskään kaikkea tutkinut. Et kun menee tänne, niin näkee, että tuossa on tolleen tutkimatonta ja tuolla on ja tuolla on ja täällä ja... Niin. Mä löysin tähän kaikenlaista, kuten näette, niin me ollaan leprechaun jutut. Sit minä sain tämmösen tyypin sieltä pelastettua. Tai kun engineeri. Ja sitten niin... niin, mikä tää on? Goblin tämmönen tyyppi. Että täältä saa näitä tämmösiä juttuja. Mä oikeastaan ostaa ton grappling hookin. Ja sit tää on tää, että täällä pystyy reforgeamaan niitä tavaroita. Ja näette, että meillä on vähän avaimia. Kun mä ajattelin, että mä olisin ehkä mennä sinne uudestaan. Mut ensin... Tai no... Tarviiks me? No joo, myös voi oikeastaan ostaa ne rocket bootsit. Koska... No... Ne on kivat. Ja laitetaan se näitten tilalle ja... Myyän noin. Joo. No sit me, kun me vähän... Niin on. Mä nyt... Eiku... Mitä me teemme? Ei me pitää noita tilasta laittaa. Mut laittaa sen näin tän tilalle. Niin. Tota noin. Mun piti... Niin. Mä tutkin näitä joo, tavaroita, että mitäs kaikkea meillä on. Meillä on tähän kauheasti näitä kaikki juttuja. Mä se oikeastaan saattaa ton tilalle. Mä toi laavalle 7 sekunnin kuolemattomuus ja pelikuu ehkä vähän nopeammin. Tai, no niin. Mut kun meillä on näitä suspicious looking aita, niin... Mä olisin näitä muutaman tässä tapella ajankuluks. Tänne mennään... Hyvä kun on noita... Jäniksiin, meillä on tämmönen slimeasu. Tässä on tämmönen kiva alue, niin mä olisin ehkä tässä. Ja mä sain tämmösen sieltä. Tää on joku tämmönen magic missile. Tää käyttää niinku manaa ja... Niin. Semmonen. Tää ehkä... Joo. Tää on paras. Joo.
Näitä ei vissiin voi olla, myös ei ainakaan näitä pysty olemaan useampi niinku kerrallaan spawnanneena. Tämmönen tekee vahinko. Oho, näin tekee valtavasti vahinko. Mikä toi on? Okei, possessed armor. Joo. Siinä meni hyvin sit se puoli tuntia kuvaamista ja... Joo. Eye of Tool has been defeated. Kyllä me kerkeen vielä yhden. Tää tekeekin niin järkyttävästä vahinkoa silleen, että me pystyn vaan tätä spämmäämään ja... Jos se nyt tulisi tuolta. Tule nyt. Tässä ei oo koko yötä aikaa. Se oli muistaakseen 4 jotain, kun noi niinku poistuu. Tämmöset bossit, mitkä niinku vaatii yötä. Tai sit, niin, elikkä silloin kun siis yö loppuu. Elikkä... No, se menisi aika tiukalle, että kerkeisikö me vielä kolmannen, koska mehän aloitin vasta siinä niinku keskiyön paikkeilla. Niin. Kerkeisikö me niinku yhdessä tunnissa? Emme kyllä taida kereitä. Joo. Me saan sit mut aika paljon kaikkea. Ja mietin heittää ne tänne ja sit lähtee matkaamaan uudestaan tonne. Tonne noin tutkimaan tota paikkaa. Sitä niin. Elikkä nyt ollaan täällä. Ja minä nyt heittelen ihan suoraan roskaa pois. Ja joo, minä tein muutaman kurpitsapiirakan. Ja siis ne antaa pieniä parannuksia näihin kaikkiin statseihin. Elikkä vissiin jos teen yhden sydämen enemmän vahinkoa ja jotain sinne päin. Ja et siis ne kestää 15 minuuttia aina ja minä olen nyt niinku yhden... Yhden söin silloin kotona, että 5 minuuttia suunnilleen kesti tulla tänne. Joo. Joo, eli kun me on käynyt niin kuin, aika paljon tuonne päin mennyt silloin, niin pitää nyt tästä jostain lähteä menee alaspäin. Tai me vaan mennyt alaspäin koko ajan ja pääsen johonkin toiseen osaan tätä. Moi. Näette tosta tommosen minun jutskan. Ai meillä on oikein jäänyt tänne. No, me. Ei mitään hyödyllistä. Ei oo avainta. Toi niinku näytti ihan niinku, että se olisi joku jääarkku. Et todennäköisesti sieltä lumibiomelt siihen voisi löytyäkin jotain. Ja mie unohin silloin äsken sanoa, että mä löysin täältä muutaman sydämen silloin. Ja meillä on täydet enkat. Tai vissiin täydet enkat. Mie muistelisin, että 400 on se maksimi. Tarkkaisimmassa varmaan huomasikin jo tuolta. Aikaisemmin. Pois. Tää on silleen ihan ok asettaa Magic Missille, mut se vois niinku mennä tolleen vähän läpi jostain, niin se olisi paljon hyödyllisempi. Kuitenkin, että se vie niin paljon manaa. Ja nythän pystyykin kokeilemaan, että onko se maksimi se 400 vai pääseekö 420. Kunhan nyt minä saisin hetken rauhaa jostain näistä tyypeistä.
Joo. Ei voi käyttää. Onko se joku katkaisi? Joo. Tos on mukaan tota porukkaa. Niin joo, näet, kun on tää Halloween patchi, niin nää puottaa näitä goodiebackkejä, et jos siitä mietän tän Leprechaun setin sain, tää ajaa vaan siinä social slotissa, että näillä ei oo niinku vissiin mitään oikeet semmoista muuta efektiä kuin, että niinku on vähän tälleen erinäköinen. Joo. Saanko me nyt hetken rauhan? Oon muramassa. 21, 36, mutta se on, tää on erittäin nopea ja tää on vaan nopea. Okei, tulee jengiä. Krittasko tää just ton tyypin? Ja tekikö tää niinku sen, mitä tää teki, 76 siihen vahinkoa tai jotain. Se vaan kuoli sille yhdestä. Jännä. Okei, elikkä tää on vissiin se paikka, mihin me joskus olin tullut, ja nyt me kiersin vähän eri reittiä, ja mie nyt haluaisin hetken rauhaa tässä, että mä osin katsoa karttaa. Tässä laittais tälle sit, kun ei näy yhtään mitään. Joo. Nyt on ihan varma, että mihin pitäisi mennä tästä. jos, koska me saa hetkeen katsoa kartta, eli tää paikka on kierretty, eli me pitää lähteä menemään tänne päin. Eli ylös. Siellä on ilmeisesti paljon enemmän tota tutkittavaa. Ei kun ylös. Näette tämmösen miun hienon. Dirtti höskän. Kun ei ollut vielä näitä rocket bootseja ja semmoista, niin piti vähän taiteella. Ai tuolta tulee taas toi tommonen. Vielä vaan eteenpäin. Joo, pitää välillä tarkistaa, että onks me muistanut ottaa kaikki arkut, että onks me vaan aukassu ja sit jatkanut matkaa vai... Vai, niin. Oon tyhjentänyt. Jäsiä vaan sinne. En pysty aukasemaan. Et pitää oikeesti niinku mennä tutkii hirveesti näitä eri niinku biomeet, just niinku viidakkoakin. Et saa niinku näitä avaimia näihin arkkuihin. Kun niitä löytyy täältä aika paljon. Et me saattaa vielä takaskin tänne joskus. Nyt mie en oo ihan varma niinku, että missä mie... Tai niinku, miten me pitäis mennä, että kunhan me saan tän tästä, niin... Noin. Vielä jatketaan. Tässä samassa paikassa oli viimeksi ihan kauheesti näitä tyyppejä. Ja minulla on vielä kaavainta tuo. Tai minulla oli, mutta minä olen käyttänyt ne kaikki. Tikkari. Joka noi tikkarit on niinku tässä nyt näitä, että saa vähän tota enkkaa tän Halloween patchin myötä. Joka
kestää Halloweenin. Jolka tuolta lähtis ylöspäin. Että näitä on paljon. Niin viimeksi me taisin vähän miettiä, että me lähtisikö tänne, mutta me ei jaksanut käydä tekemään mitään semmoista ihme tornia tai semmoista. Ai, no. Sehän menikin pitkälle. Okei, eli pitää jatkaa vielä. Mutta ja haluan tsekata nämä arkut. Joo. Okei, siellä on jotain basic-kamaa, mitä minulla on jo ties kuimmat kappaletta. Meni sittenkö siitä? Nyt menkää. Ah! Ja muistin tän. Metukohta. Kuulitte varmaan, että äitillä oli asiaa. Saan nähdä, jaksanko editoida pois. Voi olla, etten jaksa. Mä silloin viimeksi, Kiiko. Silloinkin oli myös muistaakseni lauantai, kun mä kuvasin. Se kun oli paljon myöhempää, kun iske tuli just kyseelle jotain ruuasta ja silleen. Ja kun mä sanoin, että mä editoin sen pois, mutta sit kun mä en editoinut sitä kuitenkaan, kun mä olin silleen, että me. Ja sit mä silleen ootin, että kuinka moni sanoo kommentin, mutta se oli yllättävää, kuka ei sanonut siitä mitään. Joo, vielä jatketaan, mutta mie nyt tajan tässä pausettaa hetkeksi ja tänne, koska se jätti oven. En mitään, mutta jotenkin toi tuntuu aika ilkeältä. Niin, mie pausetan tässä hetkeksi ja meen tonne noin. Nyt. Mulla tuli joku ihme bugi, että mä niinku jäi joku, kun mä alttaappasin takas tähän peliin, niin mä olin niinku pohjaan toi joku näppäin. En ole ihan varma mikä. Niin mä kun painoin D-tä, et niinku siis, no kun vastilla ohjaa, niin D niinku tähän suuntaan. Niin se alttaappas tästä pelistä pois. Mä olin silleen, että mitä tää on ja joo. Okei, mulla on avaimia. Dungeon slime. Ah, se potti muuten kultaisen avaimen. Ottaaks toikin? Vuotta. Sehän on hyvä tietää. Okei, taas yksi tommonen suspicious looking eye. Saa taas lisää just sulhuja tappaa. Mulla on mitään paljon enkkaa. Tää lähtee karkuun. Elikkä tänne suuntaan mie en oo menny. Oho. Ja mä tsekkasin tos just äsken ajankin, niin mulla ei oo kovin paljon sille aikaa, jos mä haluan tästä au semmosen järkevän pituisen, että ei oo semmonen kauhean ylipitkä. Mutta, no joo. Noi ohjukset. Oho. Kato uusi Magic Missile. Toi on parempi. Vähän potioneita. Ton tilalle ja mitä me voin heittää pois? Luita.
No joo, loot on tässä oikeesti... No, en mä nyt osaa silleen hyödyllisyydestä sanoa, mutta... No... No joo, niillä on tehty jotain. Au. Jos me... Au. Mites me ollaan tätä tutkimusta? Ei. Tää pitäis jotenkin niinku pausettaa tää peli, kun aukaisee kartan, kun siis sieltä voi jäädä tutkimaan karttaa tämmöisessä paikassa. Eli me pitäis niinku lähtee mene tonne päin. Joo. Okei. Okay. No, aika paljon kyllä tutkin. No 6D-päkit on kyllä hyviä, kun niistä niinku tippuu kaikkea ihan randomi tavaraa, just niinku nää miu armorit. Tai siis tää sosiaalis, nää leprechaun jutut. Myös nää oikeesti ihan hienot. Mä saan, tai kun meillä on useampi niitä 6D-päkkejä, niin mä saan vähän muitakin juttuja, mitä mä unohin esitellä tuossa aikaisemmin. Mitä jos jonkun ninja-kilpikonna setin, se oli kyllä... Se oli ikään hieno kyllä. Ja joku Frankensteinin vaimo tai joku semmonen sulhanen. Mikä sulhanen? Siis... No joo, kyllä te tiedätte mitä me tarkoitan. Ai, moi. Täällä kiva tämmönen huone. No joo, käpyä voin hakata tän. Ei se nyt yhtään enempää minun inventoryviä, kun mulla on jo yksi semmonen. Enkä me kyllä tee tommoselle yhtään mitään, että... Vissii. Tai pitää katsoa, että onko siinä niinku mitään... Minkälaista arvoa, että jos noin myy, että... Monta miljoonaa niistä saa vai... Pystyykö niille craftaa jotain tai jotain semmoista. Au. Ah, toi kirous. Noi antaa tommosen kiroukseen, että ne ei pysty käyttämään näitä armoreita, kun siis näitä aseita. Käsiase. Mitä me voin heittää pois? Meillä on niinku kolme vissiä tämmöistä, mutta... niin paljon juttuja. En me halua heittää... Oikeesti... Hammeri. No. Mun ei pitänyt syödä noita kurpitsapiirakoita. No saimme kyllä silleenkin inventoryä. Onko mulla enää mitään tutkittavaa täällä? Kuole. Tai kuinka paljon mulla jää noita lukittu arkku, kun mulla on nyt taas noita avaimia niin paljon, että... Kuinka paljon mulla on niitä avaamattomia tuolla? Pitäis vissiin niinku erikseen taas lähtee sit joskus niitä tutkimaan, että... Ai tää veli jatkus tänne. Siellä oli oliko siellä shadowkeja tai just noit, mitä niinku siellä alhaalla on siellä. Tai niinku just tuon laava-alueella tai siis siellä. Mikä paikka se on? No se, missä se Wall of Fleshi tapetaan ja se paikka, niin just siellä kun on niitä arkkuja. Paitsi toi kun ei hajoa, niin me kyllä periaatteessa voin jättää ton tonne. Vai onks me pitää heitettävää pois? Ei me kyllä oikein oo. Enää. No kyllä me ehkä ton kirveen voisin heittää, mutta... No oikeesti me kyllä voisin heittää sen kirveen. Jännä kun noi ei muuten stäkkäänny.
Tinakirves. Joo, ehkä me pystyn tekemään joku paremmankin. Joku hamakse. Mikä on siis niinku hammeri ja kirves. Säästyy taas yksi slotti inventoryä. Myös tuntuu, että me taisin täällä tutkiakin kaikki. Vissi. Melkein. Okei, elikkä täällä minä en käynyt. Muuten me kyllä on tainnut tutkia nyt vissiin koko paikan. Hienoa nuo lamput kyllä. Okei. Taas yksi murraamassa. Okei. Tuo hurtful. Toi on basic for... Vaihdetaan näin päin. Tää poti on näitä, mutta nyt me vois kyllä lähteä oikeesti kotia. No se hammeri, mä ois voinut heittää ton kyllä pois, mutta... No jaa. Okei. Aurinko nousee. Paljon mulla on rahaa? 11 kultaa. Okei. Andrew. Mä haluan nyt nähdä, että pystyykö näillä craftaa mitään. Ei. No, sinä, Joseph, paljonko sinä maksaisit näistä 3 kultaa? Kiitos. Se on niinku 3 kultaa. Joo. Niin se on 3 kultaa niistä molemmista yhteensä. Niin joo, tää hammeri. Senkin siihen varmaan haluisit ostaa. Kullasta tehty vasara. Maksetaan muutama hopeakolikko. Joo, no miepä nyt dumppaa vähän tavaroita tonne arkkuun ja tsekataan vielä noin nämä goodie packit. Nyt tarpeeksi tutkinut. Elikkä tai järjestetään tälle. Okei. Rotten egg. Meillä on niitä jo tällä. Tarpeeksi. Mikä toi oli? Bitter Harvest. Taulu. Taulu näyttää ihan okolta. Witch hat. Noin. Mitä näis muuten lukee? Joo. Okei. Rotten egg. Rotten egg. Pumpkin. Mikä tää on? Ei kun... se oli paita. Ja... pöksyt. Olen kurpitsa. Ja... Niin nää ei edes näy tuolta alta, koska se on tommonen niinku kaapu. Oho. tää on hieno. No eikö se pitää niinku just mikä toi on? Sirppi. Tai siis... ei, kun... Viikate. Suomi on vaikea kieli. Mieti jos silleen, mikä se on suomeksi. Niin viikatetta. Tolleen kädessä. Vaikka me niinku käytän just tätä, että toisella kädellä tämmöstä hammeria ja toisessa kädessä viikata. Mutta joo. Elikkä tämä jakso voisi lopettaa tähän. Ja niin kuin aina, niin muistat tykätä kommentoida, jos vaitan niin edelleen. Ja... mulla on muuten kohta platinakolikko. Joo. Elikkä. Heippa.